Meidän talo on rakennettu 1989 ja tässä on sen verran paljon lämmitettäviä kuutioita, että tämmöinen ilma-vesilämpöpumppu niin ei tullut kysymykseen meillä. Että kyllä se maalämpö oli niin kuin ensisijainen vaihtoehto. Pumppu on ollut noin 2 vuotta käytössä ja se on tämä Boschin 7800i. Verrattuna öljyyn ja sitten tähän maalämpöön, niin se on kuukausitasolla tuommoinen 135 € tällä sähkön hinnalla, mikä nyt on aika kova. Eli vuositasolla se tekee sen 1620. Asennukseen meni kaikkiaan noin 3 päivää ja asennus sujuu tosi ripeästi ja hyvin. Ja ilman vettä ei ollut kuin muutama tunti. Ostaisin saman pumpun samalta toimittajalta uudestaan.